Koko Lappiin ja Tiina-Maija Rantamartti, hyvää keskipäivää. Savukoskella jatketaan tänään kadonneen retkeilijäpariskunnan etsintöjä. Eilen helikopteria ei voitu käyttää etsinnöissä sääolojen vuoksi. Tänään kopteri on yhä valmiudessa ja sitä käytetään mahdollisuuksien mukaan. Etsinnöissä on 2 poliisin koirapartiota. Tänään myös vapaaehtoisen pelastuspalvelun etsijöitä tulee avuksi. Oululaispariskunnan katoamisesta ilmoitettiin sunnuntaina. Heistä on tehty havainto viimeksi 1,5 viikkoa sitten Keskirovilla. Lapissa yrityksillä on uskoa tulevaisuuteen. ELY-keskuksen alueelliset kehitysnäkymät katsauksen mukaan elinkeinoelämän vahvistuminen perustuu matkailuun, metsä- ja metalliteollisuuteen sekä kaivostoimintaan. Myönteisestä kehityksestä kertoo muun muassa se, että raaka-aineiden hinnat ovat olleet nousussa ja malmin etsintä on kääntynyt kasvuun. Lisäksi Pohjois-Suomeen suunnitellut suurhankkeet lisäävät entisestään Lapin satamien merkitystä sekä niille johtavien väylien kehittämistarvetta. Hyvä taloudellinen kehitys tukee myös pienempiä toimijoita.